Mutta sitten siitä hylkäämisestäkin, että tää on kyllä hylätty ja autio, mutta tämähän on jatkanut elämää lahoamalla ja sitten täällä käy ihmisiä. Me ei tiedä, kuka täällä käy ja milloin. Mm. Me ei, tätä syö pienet eliöt koko ajan. Ja linnut pesii. Linnut pesii täällä. Kalat kääntysvarjossa. Että tällähän on vielä hyvinkin paljon elämää. Tämä ei vaan toteuta sen alkuperäistä tarkoitusta, mutta tämä on niinku... Niin, muutti muotoansa. Mm. Tämmöiseksi niinku suomalaisen veden laguuniksi.